Joo, tosiaan Ahveniston SM-osakilpailu driftingissä neljäs sellainen ja aika tärkeä kilpailu siinä mielessä, että tässä on nyt viikon sisään kaksi driftin SM-osakilpailua ja kun otetaan huomioon, että huonommat pisteet tiputetaan aina pois jokaiselta kilpailijalta, niin nämä kaksi viikonloppua on nyt supertärkeitä, eli tämä Ahvenisto ja sitten Epua Seinäjoella. Siinä tosiaan Ville Kaukosen autoa. Vaihelaatikkoa irrotetaan. Ville kävi tippumassa hastille. Jotain häikkää tuntuu olevan. Teemu Peltolallakin täällä ruuvataan kiireellä autoa. Siinä nimenomaan hasti. Ja hasti taitaa tulla tästä bussista, kun täällä on Proflexin bussi. Siellä on Jarkko Jylhä. Tuolla on Corredor, eli se tarkoittaa Power to Drift-tiimiä. Sitäkin me voitais käydä katsomassa. Ahvenistohan on todella makea niin kuin rata. Tietysti kaikenlaiseen moottoriurheiluun. Eikä vaan pelkästään driftinkin. Täällä on itsekin tullut pyörittyä lukemattomat kerrat. Täällä kävelee Teemu. Taipalmaahan siis SM-sarjaa tästä kaudeksi. Ajo ennen Pro 2. Siinä on kovettu Trish. Sieltä yritetään taas ottaa Trishää haastatteluun. Tässä on Jarkko Seiseri. Makkaraperunat. No joo. Moro! Mitä puuhaa siinä oli Teemun kanssa? Siinä on joku pieni syttymisongelma. Syttymisongelma? Joo, ei taho lähteä heti ahdoille. Joo. Pysyä tehoalueella vai ahtopaikassa. Monelta se oli laittelun jälkeen? Olisiko mennyt 11? 11? Okei. Ja nyt lähti? Ei vaan 7. Joo, olisiko 11? Joo. 70 pistettä oli toisessa vedossa. Ja nyt lähti kaavio. Joo, nyt on tuo 8. Joo. Ketäs vastaa? Jylhä. Okei. Siinä on jo mielenkiintoinen pari. On siinä. No. Ensin sanoa, että vanhan kokemus ja nuoren into. Kyllä. Kyllä se vähän ehkä niin on. Ikään sanoa. Kyllä se ehkä vähän niin on. Ei mitään, mä lähden katsomaan. Joo, ei mitään. Kiitos. Kiitos. Yeah.
Backpokkia taas tukee ja 5 euron tarra. Ihan hyvä kokonen kyllä. Että pientä tukemista taas. No se ämpärin kokonen on siinä. Mikä sulla Teemun loppusijoitus nyt oli tässä? En mä tiedä. Top 8 se tipui. Niin. Kiitos. Jylhälle. Joo. Joo, top 8 Jylhälle. On se mykistävä kyllä tää konehuone, niin kuin tietysti koko autokin. Matrikin auttamaan. Ei mitään, Teemu, me taas nähdään. Kyllä. Se on hyvä, kun on vara-autoja.
Eli voittaja on tosiaan Power to Drift -tiimi Pöytälaakso tai Koskiniemi, sitä ei vielä tiedetä. Rissää ei ole näkynyt koko aikana tässä, kun mä oon täällä ollut. Eli on kuulemma ajanut seinään ja joutunut keskeyttämään. Tosi kurja uutinen, koska oli uhannut jopa lopettaa tällä viikolla aiemmin, niin todella kurja kyllä hänelle tilanne. Oi voi. Tyhjät pullot. Mutta kyllä tää taas perinteiseen tapaan. Niin on Ojatalo. Perinteiseen tapaan taas tietenkin Black Smokin ympärillä ehkä eniten porukkaa pyörii. No, Legends-auto. Tänä viikonloppuna täällä on ajanut myös nää Legends. Mä siitä jään. Ja täällä on sitten ollut Time Attack-autoja myös. Siellä on Ville ja... Onko laatikko jo irti? Hyvä. Laatikko on jo irti ja lähtee GR-motivelle. Tiettävästi maailman ainut, ainakin vähintään Euroopan ainut täysin käsin piirretty auto. Ville Kaukonen Vaasaa. Black Smokella tärähti bussi käyntiin. Päivät varmaan siirtämään autoa ton bussin syövereihin. Ja juuri tulleen tiedon mukaan siinä kävi niin, että Koskiniemi voitti, Pöytälaakso oli toinen ja Jarkko Jylhä sitten kolmas. Siinä oli top 3. Palataan taas, Ville, seuraavissa. Palataan, kyllä. Noin.